aika. Carter, Jamaika, Lemaitre, Ranska miehet 100 metriä tulinen. Alle 10 sekunnin kiihdytys on edessä. Ottaako Usain Bolt jälleen omansa? Set. Lähtö ratkaisee. Niin, että Usain Bolt on kilpailussa ulkona. Juuri kun sanoin, että lähtö ratkaisee, niin Usain Bolt ottaa vilppilähdön. Ja tämä on sensaatio, tämä on katastrofi. Kymmenet ja kymmenet kuvaajat lappavat tällä hetkellä nurmikolla ja siirtyvät Satasen lähtöpaikalle. Tämä on sensaatiomainen hetki maailmanmestaruuskilpailun historiassa, koska Usain Bolt, suurin ennakkosuosikki, karkaa nyt sitten oikein vakuuttavaan vilppilähtöön. Hyvä lähtö hänelle piti tulla, se välierässä ja alkuerässä se tuli se hyvä lähtö, mutta nyt hän karkaa sitten omille teilleen aivan liian aikaisin. Ja jos MM-kisoissa draamaa on nähty, niin kyllä tämä on ehkä sitä suurinta draamaa, mitä on oikeastaan MM-kisojen historiassa juuri koskaan nähty. Yksi kaikkien aikojen suurimpia urheilijoita tällä hetkellä, Usain Bolt, monen mielestä se kaikkein suurin, varsinkin nyt kun Kenenisa Bekele keskeytti kympillä, joutuu ulos Satasen loppukilpailusta ja se tietää silloin sitä, että nyt ovat haastajat kokonaan ihan uusissa asemissa ja nyt se sitten tarjoaa myöskin jopa Johan Blakelle sen tilaisuuden viedä se maailmanmestaruus, mutta ilmeistä näkee, että hän yritti ottaa sitä aavistuslähtöä, mutta se aavistuslähtö aiheutti ainoastaan sen, että kymmenet kuvaajat ryntäsivät kohti Satasen lähtöpaikkaa. Se on sen tarinan loppu tällä kertaa Usain Boltin osalta. Se on sitä. Bolt tiesi tarvitsevansa hyvän lähdön ja toisaalta myöskin varmasti ahnehti kovaa aikaa tässä, koska siihen on Boltin kohdalla totuttu arvokisaфinaaleissa. Nyt se tapahtui.